Pudiksella ollaan. Tänään mahdollisesti käydään vähän lentämässä. Katsotaan milloin Mikko ehtii paikalle. Kone on auton perässä ja tarkistettuna mä lähden suuntaamaan kohta tuonne sen kanssa tuonne 26 varteen. Katsotaan mitä keretään tekemään. Tänään menee kiitorata kiinni vähän aikaisemmin huomisen moottoriajoneuvotapahtuman johdosta. Toivottavasti ehditään muutama laskukierros edes heittää. Voisi nimittäin aika tärkeää tässä vaiheessa kurssia. Ei mitään, mukava olla taas täällä. Erittäin kaunis. Yes sir! Sä saat ottaa tän lentoon lähden ihan. Mä oon vaan ohjaamassa mukana kun kertaa. No niin. Tuota siivimiestä mä en oo koskaan tätä tehnyt, niin mä en viisi ruveta yksistään tätä kokeen. Niin. Niin tulee uusi juttu tässä sitten. Tässäkin vaiheessa kurssia vielä. Okei. Elikkä otetaan täältä tuota valmiiksi vähän jalakkaa tänne, sauvaa ihan tänne ääriasentoon. Näin, sen jälkeen normaali. Okei. Okay. Aika äkkiä se nousi kuitenkin. Joo, siipito. Kyllä. Irrotuksen jälkeen niin tuota mennään tuohon kentän päälle linjaan ja otetaan siinä pari kappaletta silmukoita alkajaisiksi. Ja tuota, sulla on hyvä tuo käsiala, niin tuota, me voidaan tehdä sillä tavalla, että mä näytän sulle ensimmäisen ja lennät sitten seuraavaan itse, sillä tämä on mukana siinä. Okay. Ja homman nimi on se, että me otetaan semmoinen kohtuullinen syöksy niin kuin alaspäin, nopeus 200. Sen jälkeen 4G veto. Pidetään se veto aina siihen asti, että meillä on tuo alkaa tulla tuo niinku horisontti uudestaan näkyviin.
Sen jälkeen pieni löysäys, vedon löysäys. Kuitenkin sillä tavalla, että keitä säilyy koko ajan pikkasen. Joo. Sitten kun on menty taas horisontin läpi, niin sen jälkeen lähdetään kiristämään takaisin 4G:n veto. Okei. Okay. Ei katso kun... No niin, sitten... Talk me through it, joo, sitten kun teet... Irti vaan. Alright. Minäpä ohjaan tästä. Ohjaa sen. On mukana. Tästä kaarta tuonne kentän päälle. Ja sitten seurataan ensin nopeusmittari ja sen jälkeen sitten G-mittaria. Eli tuota, otetaan tuo tosiaan tästä linja kentän suuntaisesti. Siivet vaakatasossa. Kiihdytys. Ja nopeus 200 kohtuullisella syötyllä. Sen jälkeen 40. Pieni vidon löysäys. Kiristetään takaisin 4G:hen. Sinä ohjaa 4G veto. Sinä 4G:tä. Pieni löysäys ja kiristys. Hyvä. Takaisin nopeus 200. Sitten 4G veto. Sinä 4G:tä. Sinä 4G:tä. Sinä 4G:tä. Hyvä. Pieni löysäys ja sen jälkeen kiristys takaisin 4G:hen. Loistavaa. Neljä lopetti liikentin näitä liittyy myötä tuolle Kiito T2-kurssiin. Minä ulkona ja ulkossa. Jiha! Näin. Se oli semmoinen. Se oli semmoinen. Mennäpä meidät siitä lasta. Mennäpä siihen meidät lasta. Mykkäprojekti.